nyt puhun nuorille. Katsokaa tarkkaan, mihin alaan aiotte hakea. Ja älkää viivyteltkö, sillä kun tulee ikä, niin se on Suomessa negatiivinen juttu. Tämä, jos ikää tulee liikaa, niin silloin raakataan kylmästi pois. Ja ketkä vaan kynnelle kykenee, niin kiireesti Norjan työmarkkinoille. Siellä on työttömyysprosentti lähes olematon, oliko se 3%, mutta nuorille löytyy varmasti töitä siinä maassa. Ja kyllä sen norjan kielen siitä oppii, jos nyt ruotsia puhuu, niin ei se nyt niin mahdottoman hankalaa ole. Toinen paikka on tietenkin, että hakeutuu Englantiin. Siellä myös on tietyllä aloilla pulaa työvoimasta. Mutta pitäkää kiirettä ja lähtekää mahdollisimman äkkiä täältä pois, sillä tämä tilanne tulee aina vaan pahemmaksi ja pahemmaksi, tämä työttömyys. Ja sitten, jollei sitä työkokemusta tulee kerry, niin sen jälkeen on tosi hankala päästä ajoissa työelämään. Että viivana sinne vaan sinne Norjan työttömyystoimiston sivulle, tai mikä se on, se on www.nav.no. Eli sieltä löytyy nämä Norjan työpaikat ja Norjan sosiaaliturvajärjestelmä, ja sieltä löytyy kaikki tarvittava tieto, mitä Norjasta tarvitaan. Ja Oslon seudulla on eräs sitten kyllä se varjopuoli, että asunnon saaminen on vähän hankala Oslon seudulla. Se on sitten oma lukunsa ja asuminen maksaa, mutta on Norjassa sitten hiukan toisenlaiset palkatkin kuin Suomessa. Mutta tärkeää on se, että työkokemusta ja kielitaitoa tulisi. Että sinne vaan. Ruotsiin ei kannata tässä tilanteessa oikein edes harkita, siellä menee huonosti. Ja toi Tanskakin voisi olla parempi. Mutta tässä nyt oli nämä esimerkit. Lycka till!